Linda menee vielä porealtaaseen ja me lähdetään hääpäivän ajelulle. Minä en muistanut ollenkaan, että tänään on sekkipäivä. Mahtuikohan vaimokka muistaa, kun se tuli tuohon äsken vasta sanomaan, että mennään käymään sielläkin kirkolla. Kirkolla missä vihkiminen tehtiin ja semmonen pieni pyrähdys. Kumma, että ei ollenkaan muista, kun tänään on ollut kaiken näköistä. Sinne se menee. Porisema. Lex. Siinä on Lindan Honda Civic. Ja pikkusen ylileveät renkaat. Joo. Mennään nyt sitten PT:llä. Se ei ole liikkunut kas pitkään aikaa ja niissä on jo kaikkein pisimpään ollut liikkumatta. Käydään PT, käydään samalla tankkaamassa. Mikäli toi lähtee käyntiin. Onhan siellä kyllä vuoden vanha akku, että on siellä virtaa. Tälläkin välillä ajaa. Niin on. Tiedätkö, onko meillä Annilla sorsa? Olisi joku rääkky. Niin. Joku sinne varmaan lensi. Niin. Mun pitää kysyä, että muistitko sinä hääpäivä, että se vasta kun nyt? Ei kun vasta nyt, mä tajusin 17. Herranen aika. Onneksi mä en ole sitten ainoa. Et ole. Miehet yleensä ei muista, mutta tällä kertaa. Leikitään, että ne kypärät oli mun häälahja sulle ja toi spa oli häälahja mulle. Niin. Leikitään. Näin. Eikö ne ole yhteisiä? Niin. Ne on meidän hääpäivä. Niin, vaimo osti meille nyt sitten kypärät. Niissä on valoa. Niin, takavalo. Se niinku ratkaisi sen niin. Asian. Muissa ei ollut, mutta näissä oli meillä on samanlaiset. Joo. Kirkolla ja sitten takaisin. Mennään kylille. Kyllille.
tästä ei menty sisään, vaan näytetään se, mistä sisään mentiin. Ja Korvetti oli hääautona ja Korvetti oli tossa mäennyppylällä. Siinä odotti ja tuosta mentiin sisään tuosta. Ja siellä sitten valat vannottiin. Mm. Se oli kyllä niin jännä päivä. Silloin oli kans ihan yhtä kuuma päivä kuin nyt. Se oli ainut kesän kuuma päivä. Niin, edellisenä päivänä satoi vettä. Ja ja sen jälkeen ihan kylmää niin oli. Se oli ainut koko kesä. Tässä on vanha Hurtalan koulu, missä siinä on vanha Hurtalan koulu, niin kuin näkyy. Niin. Tuo Roskalava. Niin. Joo, siinä oli koulu. Ja sieltä me ostettiin. Sieltä ostettiin häihin pöydät ja tuolit. Ja niin, ja sitä ennen ne käytettiin linnan rinkkiikissä. Niin. No nyt käännytään ympäri. Tuli nimittäin soitto, Linda soitto. Ei kerrota mitään, mihin ollaan menossa. Miksei kerrota? Ei vielä. Sillähän ei ole mitään merkitystä. Kertooko sen nyt? No ei. Mennään sinne, mitä ei kerrota. Niin. Ei kerrota. Käydään vaihtaa autoa. Niin. Tilanteeseen sopivaan. Tai kyllähän tääkin sopisi, mutta ei nyt sopi. No me katsotaan nyt tästä toisesta suunnasta. Tää kirkko vielä. Sitten ilta oli yhtä hieno kuin nyt. Niin. Sitten lähdetään taas autohullu perhe kunnollaan. Tääkin on vähän niinku hääpäiväajelua. Niin on, tää on sitä. Tää on nyt meidän hääauto oli silloin. Niin. Tää sopii täydellisesti tähän meidän juttuun. Thank you.
päästää meidät. Mene. Se on se ihminen. Se on jossain täällä. Me ei mitään häiritse. Ei me häiritse. Täällä ei pääse käymään. Eikö muka? Pääsee. Kyllä pääsee. Kyllä pääsee. En mä tiedä. Mä moikkasin ainakin. Oli tai ei. Missähän tuota... Eräs toinen henkilö on. Mennään tästä ja sitten tuonne. Sitten se löysi jo erään henkilön.
semmonen, että katsotaan liian katsotaan pitkään, että... Ei, ne katsoo näitä autoa. Jos mennään Nissanilla. Joo, sit me lähdetään vielä kettuilemaan. Oo, nyt näkyy toi valokin. Kyllähän tuolla nyt varmaan näkee ajaa. Käydään tuolla rannassa ja... Katsotaan nyt sitten syksyllä. Miten näillä näkee, näillä valoilla. Joo, käydään tuolla vähän. Ja niin, mutta tässäkin vielä tehdään meidän noin kypärät. Vaimo tulee kohta näin. Näytetään ne kypärät nyt sitten, minkä näköiset. Ei sitten tullutkaan hommattua semmosia, kun eli alun perin piti, mutta löytyikin sitten oikeastaan ihan vielä siistimmät. Ja tää nyt kohta, kun... Vaimo tulee tuot sisältä. Niin... Joo, siinä on nyt sitten ne kypärät. No, tää valo ratkaisi. Noin. Tää oli se. Tää on ja monia. Sitten tää on kevyt. Siis tää ei hiosta todennäköisesti. Niin, ei ainakaan nyt kun on 15 niin. Lämmintä. Niin. Ei vaan, mitähän täällä mahtaa olla. Liki 20. Tää on tosi hyvään tuntunut. Joo. Siltä reissulta ei nyt sitten oteta videoita, kun käydään tuolla rannassa. Että... Joo. Tai ehkä sieltä rannasta otetaan. Rannasta katsotaan. Joo, ehkä. Joo. Joo, nyt ollaan Lehijärven rannalla. Ja... Täällä tuli tuota vettä kivessä. 2 kilometriä. Mulla on 2,5. Miten se on mahdollista? Samaa matkaa nyt. Mutta ajoiko sinä ympyrää siellä? Mä ajoin vähän niin. Enemmän kuin sä. 2 kilometriä tänne onkin sitten yllättäen. Mä oon sanonut aina, että... Voi se on. No en mä oo sille varsinkin koskaan mitään nukkaa. Että... Hytyiset syö. Jossain joo musiikki kuuluu. Täällä on kyllä nyt niin paljon hyttösiä, että ei tässä pysty olemaan. Joo, jatketaan matkaa ja... Voi mennä uudestaan. Mm.